Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Ei voi lakkaa ihmettelemästä, mitä tuo SDP oikein puuhaa. Miten tuosta SDPstä, kun ennen sanoi, että kepu pettää aina, niin SDPstä on tullut joku tämmöinen, niin kuin joku sanoi, että se on vaan ollut piilossa, että se on ollutkin semmoinen petkuttajien puolue, epärehellisyyden symboli. Ja aina Tytti Tuppurainen on mukana, kun jotain hyvin epärehellistä tehdään. Ja tämähän on, sieltä alkoi, ties mistä, on kaikki sorsat, kaikki, no, olette kuullut, mitä heistäkin on siellä puheenaiheessakin kerrottu, kun on haastateltu Alpo Rusia esimerkiksi, ja Maino Koivistosta ja muusta. Mutta nyt sitten niin se, sanotaan, julkinen valehtelu alkoi ainakin ihan selkeästi sitten tämän Rinteen aikana. Ja hän jäi aivan tuota valheesta kiinni. Tytti Tuppurainenkin jäi kiinni valheesta. Ja siitä huolimatta he kaikki jatkoivat. Rinne joutui kyllä pääministerin tehtävistä pois ja tuli uusi valehtelija Sanna Marin, joka jäi monesta valheesta kiinni. Voitte katsoa sieltä YouTubesta. Niin löytyy, jos on epäselvät, kuinka jatkuvasti Sanna Marin jäi kiinni valheista. No niin, sitten tämä Näkkäläjärven tapaus, jossa Näkkäläjärvi ei edes puolueelleen kertonut, että hänellä on rikostaustaa. Ja vielä, mistä rikoksesta on kysymys? Ehkä kaikkein törkeimmästä rikosmuodosta, eli viattoman eläimen, kissan, kiduttamisesta ja osallistumisesta hänen tappamiseensa. Ja epäselväksi jäi, että kuinka paljon, kun tämä uhri, vielä tämä nainen, joka oli romaani, niin hänen kiusaamisestaan oli kysymys, eli tämmöisestä, voidaan sanoa, rasistisesta toiminnasta. Ja tämä Näkkäläjärven kohdalla, ja tämä nainen toi esille, että mahdollisesti sillä alueella ja aikaisemminkin näitä kissoja on rääkätty ja tapettu. Mutta poliisi ei nyt sitten ryhtynyt sitä laajemmin selvittämään. Heillä tietysti on näitä tapauksia tutkittavana aina ollut aika paljon. Mutta ei varmaan kissanrääkkäystapauksia niin kovin paljon, mutta siis yleensä tapahtumia. Ja sitten Näkkäläjärvi menee tuota ammattiyhdistykseen. Tuntuu, että tuo ammattiyhdistys on sellainen suojatyöpaikka kaikille näin häiriintyneiden luonnepiirteille. Ja sieltä hän sitten nousi ja pääsi vielä puoluesihteeriksi, eikä häntä ole erotettu. Ja siellä siis, kun SDP pääsee tällaiseen, että he ei joudu mihinkään vastuuseen mistään, niin ajatelkaa, minkälainen kulttuuri tässä leviää. Ja nyt sitten viimeksi tämä Agil Lindell, niin hänen kohdallaan nyt on siis paljastunut se, että tässä tapauksessa puolue tiesi ennen vaalia hyvissä ajoin, että tämmöinen virkarikosepäily on olemassa. Siitä huolimatta he ottivat hänet ehdokkaaksi ja eivätkä kertoneet kansalle ollenkaan. Tytti Tuppurainen kuittasi sen, että kun kyllähän lehdissä on ollut näistä asioista, no ei siellä missään ollut, että Antti Lindman on virkarikos epäilty. Ei sitä. No, hän sanoi, että kun se sai niin paljon ääniäkin, niin eihän se voi olla paha mies ollenkaan. Ja suuri piirtein, että siis äänet tuntuu sitä SDP:tä kiinnostavan ja valta. Mikään muu moraaliseettiset kysymykset eivät tunnu heille olevan ollenkaan missään merkityksessä. No, näkeehän se siitä, että nyt he ihan julkisesti Helsingin Sanomien haastattelussa antoi nämä ammattiyhdistyspomot ymmärtää AY-liikkeessä, että heitä ottaa päähän tämä perussuomalaisten menestyminen ja se, että perussuomalaiset ovat saaneet niitä duunareita. Ja ammattiyhdistys SAK erityisesti on menettänyt paljon jäseniä. Niin nyt he paljasti, että tämä, he on valmiit näihin lakkoihin, jopa yleislakkoon, saadakseen perussuomalaisten kannatuksen laskemaan. Ja nyt kauheata työtä on tehty, eli agitoidaan, esitetään väitteitä, jotka on puolitotuuksia tai jopa valheita, sillä tavalla, että ne menisi tänne näiden
jäsenliittojen jäsenille, että he niin kuin uskoisivat sellaista, että niitä niin kuin liioitellaan, muutetaan niitä sellaiseksi, mitä siellä ei ole. Eli esitetään jotain salaliittoteoriaa. Se on muuten mainiota, kun juuri vihervasemmisto aina tuomitsee kaikki salaliittoteoriat, mutta he itse viljelevät salaliittoteorioita ja niitä sitten ei tuomita. Mutta on se vaan kumma. Perussuomalaisten kannatus tuntuu olevan järkähtämättömän vakaalla pohjalla, koska perussuomalaisten äänestäjät on muuttuneet. He eivät ole enää tämmöisiä niin kuin Timo Soinin aikaa vielä, että mentiin sinne ja tänne, vaan he ovat vakiintuneet ja ovat tajunneet tämän vihervasemmiston politiikan päättömyyden. Ja niin kuin olette huomanneet, niin kuin täällä munkin kanavalla on aika paljon seuraajia, ja monet ovat tämänkin kautta tulleet siihen tulokseen, että hyvänen aika, että meillähän ei kerrota totuutta, ja tämä vihervasemmiston politiikka ei ole johtamassa mihinkään hyvään asiaan, kulttuurivallankumoukset ja muut. AY-liikettä tietysti ei kiinnosta, ei kulttuurivallankumoukset, ei muu kuin heillä, että heillä on ollut jäsenkato, niin he yrittävät näillä lakoilla ja mielenilmauksilla ja mahdollisella yleislakolla saada lisää porukkaa jäseniksi. Mutta ajatelkaapas, jos se käykin toisinpäin. Jos näiden ammattiyhdistys ja liikkeen nyt, kun he lähtevät poliittiseen lakkoon, siis heillä on työrauhavelvoite, työehtosopimukset on solmittu. Nyt he ovat liikkeellä laittomilla lakoilla. Ja mikään ei niin kuin viittaa siihen, että nämä hallituksen ehdotukset olisivat sellaisia, että ne nyt todellisuudessa polkisi jonnekin marrakoon työntekijöiden oikeuksia. Kun eihän siinä ole mitään järkeä, kun ne on samat, mitä on Ruotsissa, on paljon tiukemmat säännöt ja lait. Eli nyt tässä halutaan suurennella ja pelotella kansaa. Kun siis tämän hallituksen ideahan on saada ihmisiä menemään töihin. Ja kun on haastateltu vaikka lehdissäkin ihmisiä, jos ei nyt ihan kommunisteja, kertomatta, että he on kommunisteja, vielä semmoisiakin haastatteluja tehdään, ja on jäänyt kiinni nämä toimittajat. Mutta joka tapauksessa, että muka satunnaisesti otetaan justiinsa joku kommunisti, vasemmistoliittolainen, ja sitten joku pongaa sen nimen ja selviääkin, että se on tosiaan aktivistinen, kommunistinen tai jopa stalinistinen ollut ainakin aikaisemmin. Mutta jos nyt ajatellaan sitä, niin kyllähän näitä ihmisiltä kun kysytään, jotka on, niin silloin keskeinen merkitys, että jos on näitä toimeentuloloukkuja, jos siis on kannattavampaa olla kotona kuin mennä töihin, niin kyllähän se nyt on niin, että ihminen jää kotia, jos on vähäkään kannattavaa, jos vähäkään tuntuu siltä, että tulee toimeen näillä. Ja nämä etuisuudet on kasvanut sen takia ihan valtaviin mittasuhteisiin ja vielä kun ne pitää maksaa velkarahalla. Ja kysymys on siitä, että jos me saamme mahdollisimman monen sellaisen, joka voisi työelämässä olla, ja vielä vaikka vähän pitempäänkin, mutta joka tapauksessa, niin jokainen, joka siellä työelämässä on, niin se vie sitten, jos hänellä on siellä työpaikka, josta hän tulee toimeen, niin ainakin vähemmän tarvitsee etuisuuksia, mahdollisesti ei ollenkaan, niin sitten niitä voi paremmin jakaa niille, jotka syystä tai toista eivät kerta kaikkiaan voi sinne työelämään ja työmaailmaan päästä. Siis onhan se nyt älytöntä, että ei tämmöistä tajuta. Ja jos me saadaan, me pitäisi ensin työllistää suomalaiset ja sitten vasta hankkia tänne porukkaa, joka ei osaa edes suomen kieltä, joka menee pitkä aikaa, että ne oppii niitä tehtäviä. Ja meillä ei ole hyvä homma ollenkaan, jos meille tulee niin kuin nyt tämmöisiä kaiken maailman laittomia halpatyövoimia ja pimeästi toimivia. Ja silloin rehelliset kunnon firmat ei pärjää. Niin rakennusala on just tyypillinen, nyt on valtavasti näitä konkursseja. Niin kyllä siinä varmasti on se, että siellä on ollut niin paljon pimeätä työvoimaa joillakin käytettävissä,
että he ovat voineet tehdä niin paljon halvemmalla kuin toiset. No, siellä on varmaan koko tämä rakenteellinen juttu nyt, korkojen nousu ja muu on tietysti vähentänyt rakentamista ja ihmisten halukkuutta hankkia asuntoja. Mutta tämä koko juttu, että nyt tämä meidän vasemmisto, vihreät on ollut tietysti aika hiljaa, koska heillä ei ole sitä ammattiyhdistystä käsissään, mutta siellähän he ovat myöskin ammattiyhdistyksissä mukana yleensä. Mutta joka tapauksessa, niin tämä vasemmisto haluaa Suomen voivan huonosti. Siis se tuntuu olevan. Siis he ovat valmiit vaikka minkälaisiin lakkoihin ja muihin saadakseen mahdollisimman paljon vahinkoa. Nytkin esimerkiksi ilmeisesti ollaan jopa hiihtoloma viikolle suunnittelemassa tämmöistä yleislakkoa, jotta ihmiset joutuisivat kärsimään mahdollisimman paljon. Ja SAK tietysti siellä etunenässä ja muutkin varmaan suunnittelee yhtä sun toista. Mutta kysymys on siitä, että tässä on vähät välitetään Suomen hyvinvoimista. Mä en ole niin kuin nähnyt tästä ammattiyhdistysliikkeestä, eikä kukaan muukaan varmaan, yksiäkään ehdotuksia, miten saadaan ihmisiä, jotka on siinä, että heidän ei kannata mennä töihin, niin miten heidät saadaan töihin? Että he menevätkin, valitsevat sen töihin. Miten saadaan suomalainen kaikki kynnelle kykenevät työelämään ja vielä pidempiä uria ja kaikkia tällaisia. Heillä ei tunnu olevan minkäänlaista vastuuta tämän yhteiskunnan kokonaisuudesta. Niin miten tämmöiset ihmiset voi olla siellä johtavalla paikalla? Ajatelkaa, jos meillä olisi ihan toisenlainen ammattiyhdistys, joka toimisi yhteistyössä firmojen ja muiden kanssa, siis positiivisella tavalla tuki sitä, että firmat pysyy kilpailukykyisenä ja tosiaan vaikka olisi tämmöinen palkkajousto, niin kuin Amerikassa on. Eli silloin, kun tulee vaikeita aikoja, niin siellä yleensä kyllä johtopääportaasta ruvetaan joustamaan, mutta siis koko organisaatio joustaa niin, että palkkamenoja saadaan laskettua niin, että se tuottaminen tulee kannattavaksi ja kilpailukyky säilyy. Mutta enpä ole kuullut yhdenkään ammattiyhdistyksen puhuvan palkkojen tilapäisestä tai pysyvästä alentamisesta tai jostain muusta. Eli jos ajatellaan kilpailukannalta niin, ja inflaation muun kannalta, niin yksi tekijä, joka voisi vaikuttaa siihen, olisi, että ammattiyhdistys ajaisi sitä, että vähän palkkoja laskettaisiin eikä aina nostettaisiin tiettyinä aikoina ja sitten taas joustettaisiin toiseen, sitten taas nostettaisiin, kun se olisi järkevää. Mutta semmoinen välinpitämättömyys Suomen kanssa ja suomalaisten hyvinvoinnista, niin se on silmiin pistävää. Kyllä se ammattiyhdistys vähän puhuu siitä, että nähdään maahanmuuttajaporukkoja, jotka tosiaan halpat työvoimana Virosta ja muualta, niin ei ole hyvä asia ja näin poispäin, mutta ei heillä ole mitään pontta siinä, koska sitten vihervasemmisto taas on nämä poliittiset puolueet vähän eri mieltä. Eli tämä kytkös ammattiyhdistysliikkeen ja kahden poliittisen puolueen, Sosdemin ja Vasemmistoliiton, on niin ilmeinen ja niin räikeä, ja se todistaa näiden poliittisten puolueen ja ammattiyhdistysliikkeen vähät välittävän Suomen tulevaisuudesta ja hyvinvoinnista, koska eihän nyt velkavaroin ole järkevää koko ajan elää. Ja sitten toisekseen tavallinenkin suomalainen voi paremmin, jos hän ei ole työttömänä, vaan on töissä. Se on yleisesti todettu, että se on mielenterveydenkin kannalta hyvin tärkeä. Ja mielemmin sitten vaikka sitten osa-aikaisessa töissä, mutta paras on päästä kokoaikaiseen töihin. Ja tätä ei tämä ammattiyhdistys tunnu oikeastaan mitään sellaista, mikä osoittaisi vastuullisuutta, niin sieltä ei tunnu löytyvän sellaista ajattelumallia. Ja ammattiyhdistyksen täytyy myöntää, että siis koska ne pelkää nämäkin, jotka on muutamat oikeistolaiset ammattiyhdistysjohtajat, ne pelkää sitä vasemmiston painetta ja jäsenistön painetta ja haluaa säilyttää oman asemansa, niin nekin saattaa mennä mukaan ainakin muodollisesti tällaisiin hörhöilyhommiin. Mutta siis ajatelkaa nyt. Siis nyt ei ole kysymys siis
mistään tarkoituksesta todellisuudessa heikentää työssä käyvien ihmisten asemaa, vaan sinne pannaan jonkunlaiset rajat näille laittomille lakoille. Niitähän pitäisi nostaa näitä, siis pitäisi saada systeemi, jossa laittomista lakoista, niin niistä tulee rangaistus. Tämä väite, että kun nostetaan vaan tarpeeksi palkkoja, niin ei kukaan lakkoile ja kaikki menee hyvin, ja kun työnantaja tekee just niin kuin ammattijärjestöt ja AY-liike sanoo, niin sitten ei ole laittomia lakkoja, niin sehän on ihan naurettavaa. Totta kai AY-liikkeessä on vaikka minkälaisia voimia, siellä on kunnon kommunistejakin vielä, ja jotka siis käyttää lakkoasetta kaikkea ihan omiin tarkoituksiinsa. Eli tällä tavalla meillä olisi hyvä herätä, missä tässä oikein mennään. Ja nyt olisi hyvä hetki monen, joka on siellä ammattiliitoissa jäsenenä ja näin poispäin, niin loimaan kassa on siellä, jonne voi mennä, ei silloin tarvitse lakkoilla. Ja kieltäytykää ihmiset, isänmaalliset ihmiset, tämmöistä poliittisista lakoista. Siis ymmärrätte, siinä ei ole sitten mitään järkeä. Siis sehän tekee sen, että jos tämmöiset mallit pääsee läpi, niin Suomessa ei voi koskaan olla oikeistohallitusta. Voi olla vaan vasemmiston hallitus. Se siis muuttaa koko tämän demokratian, se on irvikuva demokratiasta. Eli heti, jos vasemmisto ei ole hallituksessa, niin alkaa lakot ja yleislakot ja kaikki sellaiset. Tähän käytiin Britanniassa lävitse, ja silloin Margaret Thatcher oli tiukkana, ja hallitus voitti, ja siitä seurasi itse asiassa paljon pitkään aikaa hyviä asioita työmarkkinoille. Ja työmarkkinat, siis tämä ammattiyhdistysliike rupesi keskittymään ammattiyhdistysasioihin eikä politiikkaan. Ja se, että ammattiyhdistykset, kun tehdään työehtosopimuksia, niin silloin sovitaan niistä työehdoista ja ne käsitellään. Ja siinä on oma prosessinsa. Mutta ei ole mitään järkeä, että ammattiyhdistys on politiikassa suoraan poliittinen tekijä. Eihän heitä sinne millään poliittisilla vaaleilla oikeasti ole valittu tai koko kansa ole heitä valinnut, vaan ne valitaan ne kansanedustajat ja poliittiset puolueet kilpailevat siellä vaaleissa. Ja jos ei vasemmistolaiset puolueet voittavat, niin kyllähän niillä pitää olla oikeus sitten toimia sen mukaan. Ja tämä on hyvin vakava kehitys. Täysin järjetön juttu, eikä se kestä todellakaan minkäänlaista tarkastelua. Eli nyt hyvät ystävät, sanokaa kaikille, jotka tunnette, niin ei poliittisille lakoille. Poliittisille lakoille ei, poliittisille lakoille ei, poliittisille lakoille ei. Semmoisia ei tarvita ja demokratia ei toimi, jos tämmöiset painostusryhmät, sehän on ihan sama kuin kohta joku muu painostusryhmä, jossa on riittävästi jäseniä, niin rupeaisi lakkoilemaan ja näin poispäin. Se on tietysti vaikea muiden samalla lailla lakkoilla, mutta joka tapauksessa painostaminen, niin kyllä parlamentarismiin kuuluu vaalit ja niissä muodostuu tietty koalitio ja hallitus, eikä se tosiaan ole oikein, että ulkopuolinen AY-liike estää hallituksen tekemästä jopa asiantuntijoiden suosittelemia muutosehdotuksia. Aina yksityiskohdista voidaan sitten neuvotella, jos on tarpeen, mutta kun ei tosiaan muissakin Pohjoismaissa on nämä samat asiat toteutettu ja sitten tuommoinen koko ajan valehtelu, että nyt yhtäkkiä nämä lainsäädäntö muuttaisi kaiken. Ja kun siinä on vielä se juttu, että koko homma on ihan naurettavaa, koska seuraava hallitus voi taas muuttaa niitä lakeja, jos se saa enemmistön. Sen takia pitäisi käydä, jos haluaa muutosta eduskunnan toimintaa tai hallituksen, niin silloin pitää vaaleissa tehdä sen suuntaisia ratkaisuja. Eikä niin, että joku ulkopuolinen AY-liike
ikään kuin rupeaa päättämään ja kaatamaan hallituksia ja näin poispäin. Ja varsinkin nyt se Helsingin Sanomien haastattelu kertoi sen, että koko AY-liikkeen näiden pomojen tavoitteena on vain yksi asia, perussuomalaisten heikentäminen. He pelkää perussuomalaisia. Miksiköhän? Olisiko niin kuin paljonkin oikeasti ihan aiheellista pelättävää? Kiitos teille ja jatketaan näiden asioiden ja erilaisten asioiden parissa. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, niin helppo homma. Siinä on se kanava ja tilaa. Painatte siihen, että tilaa. Ei maksa mitään ja peukutetaan yhdessä. Ja kommentoikaa. Kiitos kaikkea. Hyvää teille. Hei hei.